está. Vähän vauhtia siihen, niin menee! Hieno yritys. Päästä ylös hyvin.
kohti. Hyvä Tore. No, pieni vauhti siihen. Hyvä! Hienosti ylös. Päästy ylös. Pieni vauhti siihen. Pieni vauhti. Ei se mitään, ota uudestaan. Tarvitsen pienen vauhdin tuohon kiven korolle. Vauhtiin sieltä asti. Hyvä. Hyvä vääntö. Vauhtiin siitä. Siitä vauhti. Ota vauhtia varmaan kaukaa, se on paha kivitys. Hyvä. Joonas meni jo, mutta ei se mitään. Mä vauhtiin siitä.